Hei, mä oon Alpihan Satu, toimin Enterprise Europe Networkin, eli tämmöisen kansainvälisen verkoston edustajana täällä Seinäjoen Etelä-Pohjanmaan ja Pohjanmaan alueella. Tuossa verkostossa mulla on siis kollegoita 60 maassa, erityisesti tässä Euroopan alueella. Idea on tietysti se, että käytetään mahdollisimman paljon hyväksi tätä kollegaverkostoa täällä maailmalla. Eli mä sitten autan yrityksiä siinä, että kollegojen kautta kyselen heille erilaista perustietoa. Ja toinen keskeinen osa-alue on sitten erilaiset matchmaking-tapahtumat ja ylipäätään yritysten verkottaminen. Tätä tarjotaan yrityksille verkoston kautta. Mä oon hyvä varmasti siinä, että yritysten ongelmat on aika moninaisia, niin mä oon hyvä siinä, että mä saan ne konkretisoitua ja palasteltua sellaisiksi osa-alueiksi, että niistä pystyy jotenkin konkreettisesti sitten saamaan kiinni, että mitä tässä tehdään seuraavaksi. Mä innostun itse kauheasti siitä, koska päivät on tosi vaihtelevia, tulee tosi paljon erilaisia kysymyksiä ja tehtäviä. Eli joku päivä mä saatan selvitellä vaikka liettualaiselle kollegalle suomalaista alkoholilainsäädäntöä. Sitten mä saatan etsiä suomalaiselle yritykselle jotain perustietoa jonkun tietyn alueen markkinoista. Tai lämmitellä kontaktia johonkin vanhaan yhteistyökumppaniin tai ihan mitä vaan. Eli päivät on tosi vaihtelevia ja tykkään siitä tosi paljon.